Ei kun sun kysymys, niin äiti pistää tää, niin kysytään kotona. MTV. Uutisista. Hyvää. Iltaa. Wigberg. Ahomaa. Leposu. Teemme 10. Uutisia. loppukevennystä. Sopiiko? Että. Otamme. Kuvaa. Sopiihan. Tulee vähän äkkiä. Itse asiassa se ei käy missään nimessä. Mulla on vähän hankala tilanne. Ei kai toi filmi ole päällä tossa noin. Rauhallisesti. Jos mä saisin itselleni sen filmin. Mulla on nyt tämmönen jännä juttu, että meidän täytyy nyt yllättäen lähteä pois. Näkemiin. Nyt maksasit kuitenkin. Mennään kuvaamaan sitä pakettiautossa asuvaa kaveria. Ok. Älä kuvaa! Se on hyvä se. Nuijan kanssa minä lupaan olla tarkkana ja niin kauan kun teillä visertää kruunussa, teillä ei ole mitään pelättävää. Suukko tuosta tuomiosta, ukkoseni, sillä hengissä pysyminen on kuninkaan tehtävistä vaikeimpia.
luontodokumenttimme päättää tältä erää tähän ja jatkamme jälleen tästä sitten ensi vuonna. Mulla on sitä ihan liian vähän. Maisti pahaa. Niin, että pitää yrittää saada mennä. Heitto. No niin, tehdään 4 joukkuetta. 4 joukkuetta. No sopii. Monta meitä on? 22 joukkueeseen. Kuinka saa enemmän vedetty kaljaa? No niin. Se on hyvä, kun siinä tuo tommonen vähän niinku mystinen fiilis, että se ei ole semmoinen. Uskomaton teko. Kuvaako se? Onko se reki? Ja poppaatte vielä näin. Suorassa se on. Hyvä. Mä olinkin joku nälkäpäivän keräys. Mä olinkin tuon näkäpäivän. Jos mä oon löysä vetsi näkäpäivän keräys.
Joo. Ei näytä. Sä kuvaat koko ajan, Timo. Mä koitan, tyhmää. Tää on niin uskomattoman näköistä täältä. Haluatko koittaa? Enemmän. Sä sait mitä sä halusit. Nyt. Okei, nyt. Okei. No niin, ja sitten useiden yritysten jälkeen täällä ollaan. Hyvät näkymät. Jahas, täällä on siis joku muukin käynyt täällä ylhäällä. Vai mitä? Niin, joko sekoitatte tai sitten ripotatte päälle. Et jos ripotatte päälle, niin näyttää ehkä ruokasamalta. Itsenäisyyspäivänäkin syömässä, niin yleensä ne mozzarellat, ne on sillä just, että ne on niin, joka toinen on se on aikamoinen homma. Sitten Ai, no miksi kuvaat sitten kaiken? Mäkin haluan kuvata. Tällaiset pikkulepussa pikkupliinissä on se etu, että tää kypsyy nopeasti. Et kun tehdään niissä pliinipannuissa, niin se on niin paksu, niin siinä on, sitä saa paistaa tosi silleen niin kuin pieteetillä, että se saa keskeltä kypsyksi. Et monta kertaa justiin ravintolassa, jos kokeilu on kiire, niin sieltä saa semmoisen raaan pliinin. Sen voi palauttaa kyllä, ja kokki on iloissaan. Olin noin 84, mä olin Marskissa ja siellä oli... Mitä Polssissa on jopa liikaa. että mä en itse kuitenkin kuvasta ja turkilla hausina. Tässä on miksi koulusta, mikä tänä koulussa on ajassa. Jos tässä koulusakkeen on siksi takan pilipäivänä sen kun viestinä käy. Myös on samalla vilkaa suorata historiallista. Sitten tuli salan. Se oli vaan hyvä. Ei se oikein mitään. Se vaan tuijottaisi ihmeessä. Mitä? Vauvat sano. Vauvat sano. Kato kuka siellä on Jussi. Jussi poika. Miten se puklaa sun niskaa? Kuule, arvaaks mä tottunut siihen?
Sinulle kaveri. Sillä oli Mitä tää? niska tälle Täällä kuule poika. sinne. Ääriö. Ei, kun nämä on vasta syntynyt. Oletko se pistä Sehän on raivoissa se. Ai niin se, ai sen lapsi. Jaa, sillä oli kesämökillä ja... On aika lämpöistä nyt. Tuleeko siitä liikkuvastakin kuva vai? Tulee. Ei kai. Joo. Ei kai puhetta tule. Mitä? Toivottavasti puhetta ei tule. No se just tulee. Hirveä. Hyppäät sä vielä kerrailu? On nyt ihan hullu. Mä katon niin kauan. Oliko tässä monta kuvaa? Silloin paljon tilaa meillä. Ihan vaan toinen mitalisankari meni Joona. Mikon kanssakin on välillä, sulla on välillä ollut näitä ujenteja ja jekkuja. Se on pilkäs silmäkulmassa, mutta pidä se pilkäs semmoisena hyvänä pilkkeenä siellä aina. Sitten tulet pärjäämään. Katsotaan sitä ihminen. Osku. No, Osku. Hyvin herttainen tapaus ja järkevä poika. Ja sä oot oikeesti fiksumpi kuin sä edes tiedätkään. Mut nyt kun Ope sen sanoo, niin sä oot fiksumpi. Käytä sitä hyväksi loppujen. Sä ajattelet itsestäsi liian vähän. Säästelee pitkään. Ja jatka piirtämistä sinäkin, sä oot jopa. Kosta. Samoin kuin Primusoppilaan, niin meni kyllä täälläkin tää hymypoika passasi ihan oikeeseen osoitteeseen. Konsta on kanssa näitä, joilla on aina naama hymyssä ja alkaa. Ja tää oli sitten Vannon kanssa. Annetaan aplodit vielä itselleen. Mä en ole ikinä lennosta. Se ei mun juttu. Ja sun isä Tiia, mutta oliko teitä ennenkin lapsia? Joo, ei kyllä mä isät pienenä. Joo. Joo, mä menen. Joo. Ketä sä Joo, Rajatorpa. Niin, hän poika. Ai poika? Joo. Tytön poika. Nyt meni siinä. Ei! Nyt saa Ei lauleta! Saa toivoa. Ei lauleta. Noniin. Toivon, se ei laula. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea, Ilari. Paljon vaan. Mä en osaa zoomata tällä. Nyt puhalletaan. Ilu. Hei, nyt. Puhalka.
Sille jäi kaksi. Jäiks kaksi? Mulla on kaksi. Apua. Nyt mä osaan sammuttaa tätä. Vielä kukas haluaa kuvaa? Kuvaaks Osku vähän aikaa, niin me otetaan vielä noin. Se on päällä. Se on päällä. Kuvata. No niin, ja sitten laitetaan kaikki. Hyvää mehua. Et tykkää. Onko se hyvä? Onko se samanlaista kuin Pommac, toi Rio Grande? Vähän. Ei läheskään. Eikö? Se vähän sama. Joo. Sairaan hyvää. Ei olkoon. Mä laitan lisää. Kenen omatekoinen soittaa? Ei ole mämmi. Antakaa kippuun! Mä arvasin. Kokista. Joo. Annaks siitä sitä kokista? Kato nyt se kuvaa. Nyt sä lähetät ton nettiin. Timo syö. Mä tuun. Käykö Osku paljon Lessingerissä? Onko sulla semmonen? On, mutta mä en saa olla koneella. No mutta onhan mulla aikaa. Lomallahan sitä ollaan. Erno. Pistin leikkurin kuntoon. Se on siellä vajalla. Se Milan kaveri Milla on myös tulossa sen miesystävän Peten kanssa. Erno sanoo, onko se tyttö, kuka oli viime kesänäkin? Pirjo. Joo, just se. Mukava tyttö. Jaa, että mieskin. Sillä lailla. Milloinkohan se meidän Mila löytää rinnalleen jonkun akateemisen ja älykkään herrasmiehen? Leena. No nythän se tuo jonkun Teron näytille. Kuulemma toiset treffit. Mä en saa olla äiti. Ollaan kaikki vaan jotain vanhempia kavereita. Kuusen pienet kynttiläiset valaisevat kauniisti. Ympärillä lapsukaiset laulelevat sulosta. Timo vartioi autoon. Sensura. Mä katon näin ihan selvästi, että sulla on tommonen saksalaismallinen tuoppi. Tänne päin. Sitä pikkuisen. Siinä on poikarivistö. Poikarivi, Ippi ja pojat. Siinä on tää likassa tää pohja tässä. Miten sä nyt mahduit? Laiduit sä yhtäkkiä? Joo, rupes Ippikin mahtua. Sä vasta. Nakan kanta hirveä. Kato mitä täällä on. Onks nää noihin potkukelkkaa? Voi olla jo semmoista. Se Osku vastaa puhumaan. No. Tuohon voisi laittaa noin oikeastaan noin nää työkalut, kun toi on parempi kantaa sitten oppilaslaatikon, niin jos tarvitaan johonkin. Joo. Britta. Hello! Tervehdys! Sumua. Se tulee, kato, älä mene sinne taakse. Ota stillejä kanssa. Muistatko? Missä sä oot? Ai siellä. Täällä. 1 numero. Vähän on saatu omppuja. Hirveä omppusota ollut täällä. Että on saatu nämä. Ja... Sä jäisit siellä. Hyvä Timo! Sä olit jo melkein siellä. Hei, älä. Okei. Ole hyvä.
Mikä se nyt on tilanne? Meneekö joku? Timo ehkä menee. Timo vielä arpoo. Milko! Hyvä Milko, Milko on rohkea. Milko housu. Oletko mennyt pois? Älä valita, Kemppa. Jakaa se. Pitää juosta. Timppainenhan valittaa. Mene pois, Osku. Kato, sä kastelit sen pyykkä. Iskua. Ai minkä päälle, miten niin? En. Nyt sä olit laittanut tän. Mä en lähde täältä ennen kuin mä oon uinut. Mä hyppään täältä asti vetää. No niin Milko, tee se. Do it. Hyvä! No, mä oon polvi asti vedessä! Do it! Tee se! Se on enää kuule... Nyt Milko menee! Hyvä Milko! Hyvä! Nyt oli melkein napaan asti. Mä tuun työntämään. Kauhea kun nää jätkät tuolla. Ennen oli. Joo. Mennätkö tonne noin vai mihinkä me mennään? Tuolla on vähän pelottavaa. Älkää menkö. Jussi ei saa mennä. Jussi! Käteen, jonkun käteen kiinni. Katkus. Me kerrottiin Jussille semmoista juttua, että aina kun tuossa sattuu joku metsäpalo, niin sit toi vuori palaa tosta tollaseksi jutuksi. Jos sattuu tarpeeksi iso metsäpala, niin vuori palaa. Niin se vuori palaa, sit siitä tulee tommonen V-otonen juttu. Mä haluaisin ainakin mennä tohon paikkaan. Mä haluaisin ainakin mennä siihen. Kus mä, oskuistumaan. Äiti, Osko otti meni mun tuolille. Mitä sanoa teille, että paikat menee? Onks kaikki syömiä ja juomaa? Maksaa. Hai, langasta. Jäikö se joku sinne satamaan vielä? Ei, kun se tuli kotiin, että niin. Sitten te vielä ollaan vedellä mennään. Ei, kun meillä on se moottori vaan. Me toimenmies. Joo. Siis jos joku on ongelma, niin sit se ottaa, kun ne otti noin ruohonleikkurit. Sehän oli yksi ruohonleikkuri, kun me hommattiin toi Kiukainen. Niin siellä oli ennen. Ja se meni Sitten Seija ja isältä oli joku. Joo, sitten isältä ja Seija tuli 2 vanhaa ruohonleikkuria, mitkä sitten kanssa jo tähti. Ja me ostettiin yksi meillä on ostettu. Teillä on paljon ruohonleikkuria. Se on 4 ruohonleikkuria. Pistä pois vaan. Joo. Nyt ei ole kukkia, mutta teillä on kyllä kovia päässä. Herra ei ekstra vielä. Se löi. Minä. Joo, Väkivaltainen hemmo. Taakse. Joo, pitää. On niin hankala 2 kepin kanssa kahvikuppia kantaa, niin se pisti termospulloon. Päivämäärät ja mikä porukka ja missä. Ai kauheeta. Niinhän se on. Niin. Se oli silloin siellä yksinään, kun Ilona ja ne kaikki oli töissä. Leppu siellä käy, että pääsee kahviin. Nyt on 2, kun ei tiedetty, että oletko lukenut. Ai jaa. Että sattuisi toinen kohdalle. En ole lukenut. Et ole lukenut? En niin Manttinen. Katohan, mä oon lukenut sen aika monta. Hiljempaa. Kuka oli Zeuksen? Niin. Ensimmäinen poika. Ensimmäinen poika.